Mitä on itsepuolustus? Kenellä on oikeus itsepuolustukseen? Mitä sanoo laki? Me puhutaan Krav Magassa, me puhutaan asiasta, että Krav Magan pitäisi toimia kuin käsikranaatti. Niin kauan kun te harjoittelette ja mitään ei tapahdu, kukaan ei käy teidän kimppuun, siinä on sokka paikalla käsikranaatissa. Joku käy teidän kimppuun sokka ja te räjähdätte ja lähdette menemään. Näin se tulee toimia. Saman tien kun te lähdette tekemään mahdollisimman aggressiivisesti, lähdetään liikkeelle, ei silleen anteeksi, että mä en päättänyt ottaa tän irti, vaan silleen et saman tien kun te liikutte, se pitää olla irti siinä vaiheessa ennen kuin se lause loppuu. Minuutti on kriittinen aikana. Minuutissa sun pitäisi tehdä se mitä sun pitää ja sen jälkeen sun pitäisi olla jo kotona. Tai ainakin menossa kotiin. Sen jälkeen mitä tapahtuu, sit sä toimit fyysisellä voimilla, jos niitä on. Mut se adrenaliinin vaikutuksen alaisuudessa toimitaan se minuutti. Tämä on harjoituksen tarkoitus. Totuttaa itsemme erinäköisiin ongelmatilanteisiin, jotta pystytään toimimaan vielä siellä loogisella ajattelutasolla. Se vaatii paljon harjoitusta.